Täällä oli paljon ystäviä. Kalervolla, hyvä poika. Kalervon leskiantelen. Otan kovasti osaamani sireenin lahja. Anoppi ei sitä liittoa noteena. Räsänen ei edes tanssia osannut. Miniat eivät kykene. Se kuulkaa Jumalan on niin, ettei ole lapsia tätä surkeutta näkemässä. Miten asia laita nyt oikein on, Laija? Onks kaikki hyvin? Mun autossa pääsee kolme. Versulla minä menen niin, että sininen sauku käy helvoista. Mustalla versulla! Soitin kuopu putalan kuttu. Räsänen pakkasi kamppeensa ja lähti. Toisenlaista naista hän halusi, eikä mitään riikin kukkoa. Naisista joku pelkää mieliharmia. Lahja herroille!